Niin, tässä sitten pitää kuitenkin jää minulle tämä viimeistely. Viimeistely jää kuitenkin minulle, jolla on vähän huonot jalat ja tuo pää. Ja sitten kun asiahan on niin, että kyllähän se Haarasen Ari kyllä tuo peruskivijalan valo, mutta sitten tämmöiset töitten viimeistelyt, sitten se maali puhistaminen, niin kuitenkin näköjään jää sitten minulle, jolla vähän pää tuon kiipeilyn suhteen huono. Se maalaaminen on vähän sitten vaikeata. Vaikeata on maalata. Ja tämä pitää sitten korjata istumatuoliksi, koska tämä kestää paremmin isännän ja emännän painon kuin nämä nykyajan tämmöiset rakenteet. Ja koska Harsiari valo tuon, niin siihen tuli tuommoinen juttu tähän valutyöhön. Ja valumestari, tuommoinen murtuma, Harsen Arin valuja. Niin tuo joutui ensin korjaamaan tai rakennuksen tuo kulma romahtaa. Jos on tekijällä hirviä kiire, uuteen rakennukseen tuli tuommoinen tekninen vika, kun teki Haarasen Ari tuon valun. Työntekijänsä kiittää tai sitten ei. Kaikenlaista. Kun mistä naapurin pojat asialle, niin saat juosta perässä. Totta ensi kerralla korjataan, ettei koko rakennus rojaada tai tukea sitten. Valumassa, etkä tänä syksynä maasta tehdä. No niin, mitä Jesperi? Muuten nuo muut, ei se Harjasari ehkä niitä niin hirviä huolimattomasti tehnyt, mutta tämä sitten, tämä valumestari, tarkastusmestari Jesperi, Kasperi ja Joonatan tuli siihen tarkastamaan työn laadun mustavalkoinen valkoisella. Niin. Ovekko, sinähän se mustavalkoinen kissa. Niin. Siinä. Au! Minne sinä veit minun? Koteilot ja kintaat. Sinne niin. Voi. Niin. Tuonnekin Haarasen Ari jätti semmoseen valmiiksi. Jollakin tavalla ensi kesänä muistaa korjata tuo tänne pari tämmöstä probleemaa. Sitten kun on vähän huono pää, niin sitten tahtoo tuo seinä maalas vaan telaamalla pääsin tuonne ylös hoitamaan, kun vähän se pää minulla tökkii. No tänne tuli näitä vadelmapensaita. Ainakin nyt kasvaa. Nyt ne siinä vielä ainakin hyvin kasvaa, jo. No, jos ne tällä ivoina kumpi edes kasvaa, niin me saadaan tästä vadelmaa.
Niin, että sitä tulee tuommoisia. Tästä ota maalihkaa ei ole enää isältä pojalle. Niin, että se on sillä viisi. Tää homma täällä. Minun oma kunto, rytmihäiriöt ja keho ja elämä rapistuu ja kaikki hidastuu vain tuo työkyky ja nämä muut seikat päälle. Ja sitten, vaikka sitten liikunnan puutetta, en tiedä. Vaikka se en vanheneva ihmisen kuvitelma, että tähän rapistus on tämmöisten sairauksien, Alzheimerin ja syövän riski kasvaa tällä iällä ja kaikki muut ongelmat sen ohella, että tässä on näitä probleemeja. Niin. Sinne on tuosta pitäisi tuonne. Tää on semmoista amatöörisöhläyskuvaamista. Hyvä, no niin. Vattu pensas. Vittu vappuna. Tuotakin tässä taas järjestää ja tehdään jotakin, että kuntokohen ja ruska täällä alkaa kukkia. Niin. Jesperi, tuu tänne, hei. Jesperi. Minne on menossa? Tuu tänne, Jesperi. Tule. Tuu. Minne? Lää mene sinne. Tuleeko? Tule. Tuuko tänne? Tuu.